Moi! Me päätettiin tehdä tällainen YouTube-käyttäjä, missä me kuvataan kaikkia Pets-videoja. Ja jos me saadaan lupa, niin meille tulee myös vaihtopetsejä tai vaihtopetsivideo. Mutta nyt ainakin vähän aikaa me kuvataan ihan tavallisia Pets-videoita. Eli kaikkia elokuvia ja sellaisia. Niin, ja nyt tässä meidän ekas videossa me kerrotaan, keitä me ollaan. Joo, eli mä oon Cindy ja me ollaan molemmat 16-vuotiaita ja sitten me käydään kun asutaan LPS-kylässä, niin me käydään LPS-kylän koulua. Ja nyt me päätettiin tehdä tää YouTube-käyttäjä, koska meillä ei ole ennen ollut sellaista, niin me halutaan vaan tietää minkälaista se on ja kun me ollaan katsottu kaikki videot YouTubesta ja ne on ollut aika kivoja. Juu, ja mä oon Vadelma ja mä oon myös 16, niin kuin Cindy jo sanoi, että me kummatkin ollaan 16-vuotiaita. Ja mä käyn ton kanssa samaa koulua. Ja mä asun myös täällä LPS-kylässä. Ja nyt te pääsette näkemään vähän mun kotia ja mun perheen. Oota Vadelma tässä. Joo. Joo, eli tässä on mun kodin tää ovi. Ja mennään sisälle. Ja nyt haastattelen vähän perhettäni. Eli kuka sinä olet ja mistä pidät? Minä olen Cindyn äiti Florida ja minä pidän ruoanlaitosta. Menenkin nyt laittamaan ruokaa. Ensin pestään kädet. Tai tassut oikeastaan. Okei, entäs kuka sinä olet? No, mä oon sun pikkuveli ja mun nimi on Tom ja mä tykkään nalleista. Oi mun ihana nalle. Entäs sinä? Kuka sinä olet ja mistä pidät? Olen Cindyn isä ja pidän valokuvaamisesta. Sano moikku. Moikku. Mutta nyt on lähdettävä takaisin Vadelman luokse. Hei hei! Moikka Cindy! Anteeksi tuo äskeinen. Vadelma, nyt on sinun vuorosi. Okei. Nyt me mennään siis katsomaan minun perhettäni. Ja muuten asun tuon Cindyn talon vieressä, mutta mennään nyt sisään. Nyt me olemme siis meidän kotona. Ja ensin voin haastella vaikka tuota. Kukas sinä olet? Mä oon Vadelman isosisko ja mun nimi on Cindy. Ja joo, mä olin äsken tullut helmoa, ei varmaan näkynyt. Ja mä tykkään olla aika paljon koneella. Joo. Entäs sitten kuka sinä olet? Minä olen tuon Vadelman äiti ja minun nimeni on Kukka ja tykkään paljon lukea. Ja nyt haastattelen isän tai häntä. Olen siis Vadelman isä ja niin. Ja tykkään syödä kalaa.
Selvä. Ja sitten, kuka sinä olet? Mä olen sun pikkusisko. Etkö tiedät? Minä haastelen. Ja mä oon vain sun pikkusisko ja tässä on 2 mun nalleja. Mä tykkään paljon nalleista. Ja nukkumisesta. Selvä. Ja, ja tässä oli siis minun perheeni ja nyt menen takaisin studiolle. Hei Vadelma, miten siellä sujui? Ihan hyvin. Okei. No tässä oli kumminkin tältä erää ensimmäinen video. Nähdään seuraavissa videoissa. Hei hei! Heippa!